Tänään mä teen vaihtopetsivideon ja tää juonta ei ole sitten vaihdossa. Eikä tulee huonommat, sitten parhaimmat. Joo, aloitetaan. Ykkönen on tämmönen persialainen kissa. Valkoinen magneetti reikä. Kakkonen on tämmönen virtahepo. Tää on tämmönen ihan puhas, mutta tää on vähän tuosta likainen ihan vähän. Reikä ja LPS on tuolla jalassa. Eli se on kakkonen. Kolmonen on tämmönen täpläkoira. Tää on aika vanha. Mutta täällä on magneetti ja eikä LPS. Sitten on tämmönen mäyräkoira. Tossa kulmaa vähän ja sitten tää on vähän likainen. Aina tosta. Mutta sitten täällä on LPS tuossa ja reikä tuolla. Eli se oli 4. 5. on tämmönen ruskea koira, tääkin on aika likainen, mutta tuossa kuonossa on kulmaa ja sitten tuossa vieressäkin on kulmaa. Täällä on magneetti ja eikä LPS. 6. on tämmönen keltainen koira. Täällä on vähän kulmaa tuossa nokassa ja nenässä. Muuten täältäkin on vähän likaa. No, muuten tää on ihan siisti. Ja näin, mutta tuolla on reikä ja LPS on tuossa. Tulee tämmönen koira, tässä on kulmaa vähän ja tuolla on tommonen täplä, likainen täplä, mutta se lähtee pesussa pois. Täällä on magneetti ja eikä LPS. Nyt siis tulee sitä vähän paremmat. Tää ei ole yksi niistä parhaimmista, mutta tää on siis noihin vähän huonompia. Tämmönen kettu, tuolla on LPS ja reikä. Ja tää on aika likainen, mutta ihan sama. Eli yksi näistä parhaimmista on tämmönen kollie, joka on hyvin huonosti muokattu. Tuolla on lähtenyt vähän LPS, sitä ei oikein näy. Ja tämmönen violetti kollie, tää näyttää mustalta, mutta tää on violetti. Eli reikä ja siellä oli se LPS. Eli ykkönen parhaimmista. Kakkonen on tämmönen seisova kissa, tämmönen oranssi seisova kissa. Tää on puhas, mutta tuossa on jotain likaa vähän. Ja tuossa silmällä, mutta nää lähtee yleensä pesussa. Korvissakin on vähän likaa. Mutta sitten täällä on reikä ja LPS on tuolla jalassa. Mutta sitä ei ole. Sitten on kakkonen. Kolmonen on tämmönen seisova kiekura. Tuossa on kiekura. Ja tääkin on aivan sairaan puhas, mutta täällä on vähän silmässä likaa. Ja vähän muuallakin. Täällä on reikä ja LPS on jalassa. Ja viimeinen on tämmönen mäyräkoira. Tuossa on aika paljon kulmaa, mutta ne voi ihan vaan poistaa. Ja täällä on LPS tuossa päässä ja reikä. Eli siellä nyt oli vaihtopetsit. Ja noista mä haluan vähän kollieta enemmän ja näin. Ja muitakin. Joo, tässä oli kaikki vaihtopetsit tällä kertaa. Moikka!